maanantaita vaan. Joo. Se olis kello 3. Yksi päivähoito. Päivähoidossa oltu päivä. Oli aika pitkä päivä, kun ei huonosti nukkunut ja sokerit oli koko päivän aika ylhäällä. Meinas pikkasen ruveta väsyttämään mun perinteistä pajatyöskentelyä. Ei siinä sen kummempaa mitään uutta rötöpajalla. Nyt täytyy syödä kyllä välin, että jaksaa nukkua taas. Taas tosta vähän oivariinin voita pannulle. Paistamme vähän munaa. Voisi tietysti ton levynkin laittaa päälle, niin ehkä tulisi paistamisesta jotain. Joo! Tulihan siellä hitsailtua jo ihan riittävästi tälle päivälle. 6 meni ja olin ekana muuten pihalla vielä saatana. 2:30 lopetin, muuthan siellä on hulluina. Virolaiset kyllä painaa hommia, siellä on tuttukin se yksi virolaa viime kerralla 5 vuoden takassa. Väärin muista. Ne on kovia painaa. Vetreitä nuoria. Ja on siinä jotain vanhempaakin käppyrää. Säätänä. Saas nähdä juu kauan tuolla viihtyy. No on se nyt 2 kuukautta ainakin oltava. No en näkynyt. Mitä sopimus kestää. Ei toi mikään häävimestä ole kyllä. Tulee teräsvoiman ajat, vanhat ajat mieleen, kun vehkeen koneet on vähän mitään ja mikit röpöttää miten sattuu ja seli. Ei haittaa. Siinähän toi päivä hienosti meni. Oho. Joo, munaa pannulle. Joo, siitä 5 munaa pannulle. Paistumaan. 5 munaa laitetaan nyt. Tämä on tällaista sähläämistä taas tämä touhu. Joo, sitten laitetaan tällaisia lihaspiirakoita. Nääkin otin tänään turhaa mukaan, kun ei tarvinnut syödä mitään, kun oli sokurit niin ylhäällä, niin en syönyt koko päivässä mitään. Nää on nyt syötävä pois ennen kuin ne pilaantuu. Otetaan ruisleipää vaikka huomenvaroiksi mukaan. Vittu, näähän menee ihan murusiksi. Perkele, ne on laitettava tollasta. Jätetään yksi vielä. Vaikka ilta palaksi. Sitten laitamme juustoa päälle. Polttermannia. Sekin meni lattialle. Tökkii. Siitä vähän juustoa. Noin. Kunnolla. Pysykää nyt sillä jässä. Noin, vähän juustoa. Mitäs muuta? Sitten täältä palvarin pyöryköitä tänne ja mä rupean olemaan kyllä aika koppuun, olkohan nää vanhoja. Mä oon aika kovia. Tehän tällaista herkkujen herkkua. Vähän pyörykkää sinne joukkoon. Tulee lihasaa. Noin. Pistetään tänne vielä muutama. Kyllä näillä jakseta. Loput illaksi.
vasta iltapäivä. Joo. No niin, ne on ollut mikrossa vähän aikaa ja sitten laitamme tästä vielä munaa päälle. Munaa. Noin. Sitten laitamme täältä tätä hyvää kukkosoosia. Kukkosoosia. Tulee ne bileet kielen päälle. Ai ai ihmiset. Mitäs tämä? Ei sieltä meinaa tulla. Mitäs tää nyt meinaa oikein? Siellä on joku tulppa. Mitä tämä vittuilee tämä purkki? No on siinä jo. Purkua. Mitäs vielä? Pistetään tilkka tuota valkosipulisoosia. Täältäkin kun tulisi jotain. Ai ai, kyllä nyt on. Niilon sanoin, bileet kielen päälle. Joo, ei tässä taas muuta. Että huomiseen. Aamua taas odotellessa. Jos sais sen syön nukuttua vähän paremmin. Pääsee rytmiin kiinni. Tuli viikonloppuna sen verran tuossa taas maisteltua noita kaiken näköisiä juomia, että yleensä maanantaa menee vielä elpyessä. Mutta ei tässä kummempaa. Ei muuta kuin päivän ensimmäinen ruokailu. Näihin kuviin.